No niin, Mika Niskanen. Joo. Kerrohan sinun reitistäsi vähän se. Se on semmonen pitkä 12-14 muuvia slouppaavia otteita. Ja kruksi on sitten semmoisella pienellä krimpillä siinä lopussa. Sä oot aika aktiivinen ollut näiden kivien etsimissä ylipäätään, niin mikä sua siinä kivien etsimissä kiinnostaa? Uutta pitää aina löytää, uutta tekemistä. Ja sitten kaikki vanha tahtoo olla koluttukin tässä Kuopion alueella. Sitten ei ole ne ihan vaikeimmat jäljellä. Sitten on vähän huono projektoima, niin ei niitäkään jaksa samalla kivellä istua hirveän pitkään. Jos sä lähdet etsimään kiviä, niin mistä sä niitä etit? Mikä sulla on niinku semmonen? Kansalaisen karttapaikasta ekaksi kahtelee. Vähän jos ilmakuvista näkyisi jotta. Ja monesti ei näy sitten. Sitten pitää vaan ajella paikan päälle ja siellä käydä kävelemässä. Joo. Oot sä kuvia kattelun netistä, etsinyt niitä sitten? Oon koittanut niitäkin. Joo. Jokunen paikka on sitten mitä näitä muita kiviharrastajia löytyy tuolta, niin sieltäkin on joku pongattu. Niin se on Facebookissa niitä ryhmiä. Joo, niin on. Kivibongareita. Joo. Kiipeilijän paras ystävä. Niin. Kivibong. Onko siinä muuta elementtiä sulle siinä niinku löytämisessä? Onko siinä se löytämisen riemu myös? Joo, on siinä myös se onnistumisen tunne sitten. Aina jonkun mökyn onnistuu löytämään. Niin. Kyllähän se hyvälle tuntuu sekin. Että... No miltä se tuntuu, kun ei löydy mitään? No se on ihan normia sitten. Enempi se on sitä. Ei ole mikään suuri pettymys. Ei ole. Enempi se sitä nantinkia on kyllä. Tuonne mehtään menneen, niin voi jo melkein arvata, että ei sieltä kovin häävejä sitten välttämättä löydy. Niin. No varmaan se tekee sit siitä niin palkitsevaa sitten siitä, kun löytää se. Että joo, on käynyt 10 tyhjää reissua, niin sitten se on se arvosta sitten, kun on se yksi hyvä. Varmaan toi paikka ja sitten on toi Ruoja tai Soidinmäki ollut hyvä ja Superhänkki kanssa, mitkä. Niin. Ne on kyllä ollut hyviä löytäjä. Kauas sä oot nyt niinku skauttellut tätä Pohjois-Savon aluetta? 10 vuotta vähintään. Ja 3 paikkaa. Niin, niin hyviä. No onhan sitä toki muutakin löytynyt. On sitä pientä muutakin, mutta ne on niin erityisen hyviä on sitten noin. Joo. Mikäs tosta reitistä tekee niinku erikoisen verrattuna muihin sitten sun mielestä? Ei tuon tyylistä ainakaan tällä alueella. Eikä oikein missään muuallakaan ole tullut sitä tuommoista reittiä itsellä ainakaan vastaan. Niin se on aika hauska, että se on vähän, kun siis periaatteessa se aluksi näyttää, että se olisi poikkari, mutta sitten eihän se olekaan. Että se on ei, kyllä se ylöspäin kiipeä. Niin. Jotenkin se on jyrkkäkin ja kuitenkin kiivetyttää sitä kanttia pitkä, siinä ei tee edes mieli kääntyä sitä sinne släpinkään puolelle. Niin pääsisikö siitä välistä jostain sitten? Ihan sitä alusta vissiin pääsis sinne släpille, mutta mistään muusta kohdasta ei kyllä tai oikein. Joo. Väkisin se niin vie sinne ihan ylös asti sitten. Niin. Siinä mielessä aika puhdas linja sitten. Joo. Silleen hyvä reitti, että se pitkä, mutta se ei korkealle kiipeä. Niin pärjää yksinkin, jos vaan patjat jaksaa kantaa sinne. Noin. Montas pädiä sulla olisi? 3 riittää ihan hyvin. Joo. Niin toihan tarvitsisi varmaan, ei olisi sitä kiveä siinä, niin se tarvitsisi niin, varmaan kymmeniä pädejä. 7 ainakin. Joo. Niin mikäs siinä oli vaikeinta sulle siinä? Se oli sitten se jatkuvuus, että ei siinä oikeastaan yhtään vaikeita muuvia ole, mutta sitten on niin pitkästi pitää kiivetä. Kruksi tosiaan siellä jossakin, olisiko 9. tai 10. muuvi sitten siihen rimppiä pitää ristiin jaksaa vielä. Ja niin oliko se niinku Red One Kruksi vai vaikein muuvi myös? Vai? Se oli molempia. Että joo, kyllä. vaikein muuvi tulee just siinä
Ja siihen pitää pohjalle kiivetä aika paljon. Niin. Ne ilmeisesti aika tasaisia, että ei siinä, se alkukin on niin kuin ihan kiipeilevä. Joo, käytännössä jos ekaat muuvit pääsee, niin pääsee melkein kaikki muutkin sitten. Joo. Joo. Tuolta. On mykellystä. Virhetäkkiin tuli, mutta hengästyttää. Suavi. On hapokasta jotenkin. On hitoin raskaskin jotenkin. Jyryytä. Hyvä, että meni. Elegantti tuli nyt siitä. Elegantti. Joo. Kirjoitetaanko se ihan koolla vai? Geellä. Ei oo kantti. Mutta savolaiset lausutaan elegantti. Joo.